Polkimille. Okei. Aika lyhyelle. Joo, tässä niinku, että jos tää olisi oikea kone, niin mä sanon, että mua niinku pelottaisi niinku aika jäätävästi tällä hetkellä. Ihan pikkasen ollaan alla. Aste, pari nosta nokkaa. Joo. Nosta nokkaa vähän. Ei menisi tarkkari enää läpi, puoli dottia saa olla. Okei. Sellainen. Heti kun rupeaa näkymään 2 valkoista, niin silloin lasketaan sitä nokkaa alas. Joo. 100 above. 100 200. Siis tää vielä kun tää maa lähestyy, niin nyt tää alkaa tuntua niinku... 100. Line slope. Nyt ollaan jo pahasti alla. No ei se mitään kyllä. 50, 40, Too 30, low 20, terrain. retard. No ritaar, vedä kiinni. Noin. No mä voin ottaa sulle reverssit sieltä. Okei, eli nyt on ilmajarrut päällä. Joo, ja siis nyt se jarruttaa ne moottoritkin. Joo. Mutta nyt pidä vaan keskellä se kiinnottaja. Keskelle oikeata jalkaa, oikeata jalkaa. Okei, joo, mä en painanut tarpeeksi sitä. Joo. Ei mennyt yhtään lampua. Aika hyvä. Mut siis sanotaan, tää oli niinku tämmösen, ikinä ollut tällaisessa, niin tää laskeutumisvaihe, niin tää oli niinku jännä. Siis tavallaan siis, ei mut siis se, että kun ne asiat tulee niinku niin nopeasti. Ne tulee niin nopeasti ja sit tavallaan, kun sä tiedät, että tossa vaiheessa sä et voi ryssiä mitään. Joo. Selvä.